Jees, jatketaanpa taas. Tällä kertaa aihe on MVC kautta ORM kautta AR. Eli siis puhutaan suunnittelumalleista, eli ohjelmointihan on täynnä erilaisia suunnittelumalleja, englanninkielistä nimeltään Design Patterns. Oli-ohjelmoinnin kurssillahan on törmätty jo aiemmin Singleton ja Iterator suunnittelumalleihin. Niillähän on tosiaan omia kursseja. Mutta web-kehityksessä tulee hyvin nopeasti vastaan tällainen kuin Model View Controller, eli MVC-malli, ja kun puhutaan jostain vaikka nyt PHP-frameworkeista, niin silloin ne käytännössä käyttää sitä Model View Controller-mallia. Samoin jos me käytetään relaatiotietokantaa tai avainarvotietokantaa, ja sitten kuitenkin ohjelmoidaan oliomaisesti, niin silloinhan meillä on ongelma, että se tietokannan taulun yksi rivi ei ole jo, vaan se on erillisiä tekstiä ja integer-kenttiä. Eli täytyisi olla jonkunnäköinen tapa saada siitä tekstikentistä ja integer-arvoista olio, ja oliosta sitten taas niitä tietokannan taulun riville numeroita. Eli tähän on olemassa tällainen Object Relational Mapping, eli ORM, ja siitä sitten sen yksi toteutus, eli Active Records-malli. MVC, eli sehän voidaan nyt piirtää aika monella tavalla. Taustalla oleva ajatus on sama, mutta jokainen tuntuu vähän piirtävän sen eri tavalla. Tämä on Wikipediasta tämä kuva. MVC tähän käytetään siis ihan, kehitetään me nyt vaikka puhelimelle softaa tai ihan pöytätietokoneelle. Ei se niin kuin pelkästään web-käyttöön rajoitu, mutta siellä se on hyvin vahvasti läsnä. Eli jos me tässä ajatellaan, että meillä on tämä user, eli joku kaveri surffaa, se näkee jonkunnäköisen web-sivun. On se nyt vaikka Facebookin login-sivu, eli tämä view tarjoaa sille sivun, jossa on login-kentät, eli käyttäjänimien salasana. No sitten tämä käyttäjä täyttää ne, ja tämä käyttäjänimien salasana menee controllerille. Jollekin controllerissa voisi olla vaikka user controller, ja siellä on sellainen action kuin login. Niin se login-actioni käy sitä sitten niitä salasanoja ja tunnuksia tarkistamaan, eli se käyttää jonkunnäköistä user-modelia, josta sitten peilaantuu tietokantaa, että löytyykö sieltä ne arvot. Ja jos sieltä löytyy, niin sitten kontrolleri pystyy rakentamaan uuden viewn, jossa sitten jokaista käyttäjä vaikka näkee, että että kirjautuminen onnistuu. Eli vaikka tässä kuvassa ei mitään viivaa kontrollerin ja viewn välillä olekaan, niin siinä kyllä oikeasti tietysti toimintaa tapahtuu. Mutta tuossa seuraavalla sivulla on parempi kuva. Mutta ajatus on se, että view on se siis, mitä näytetään käyttäjälle. Eli käytännössä niin kuin jonkunnäköinen web-sivun runko. Siellä on sitten dynaamista sisältöä seassa. Controller on se, joka parsii käyttäjän syötteen. Sen lisäksi myös tietysti keskustelee sitten noiden modeleiden kanssa ja rakentaa niitä viewtä, mutta voidaan ajatella, että se parsii sen käyttäjän syötteen. Ja model, näin web-pohjaisesti, niin se ylläpitää tietokantaa ja sovelluksen älyä, eli kaikki raskas koodi on siellä. Eli jos meillä on meillä olisi vaikka joku peli, niin siellä olisi jotain tekoälymalleja ja sen sellaisia. Tässä on nyt PHP frameworkin mikä workflow. Eli tämän mukaan se toimii, se E-framework. Eli täältä löytyy Model View Controller. Sen lisäksi täältä löytyy esimerkiksi se aiemmin mainittu Front Controller Design Patterni. Eli kun käyttäjä hakee jotain, niin se aina mennään Index.php:n kautta sisään. Siitä lähdetään rakentamaan sitä sovellusta. Ja me voidaan nyt sitten käyttäjän syöttämän urlista rakennella. Eli siellä voi olla jotain post- tai get-parametreja, urlissa voi löytyä muutakin tietoa sitten periaatteessa. Ja niiden mukaan pystytään rakentamaan, valita oikea kontrolleri, ja sieltä kontrollerista oikea actioni, ja sitten se kontrolleri alkaa rakentaa sitä viewtä, se käyttää siihen malleilta saamaa tietoa. Myös se view itsessään voi kysyä mallilta jotain tietoa, ja se view rakentaa jonkun layoutin siihen sivulle, käyttää ehkä jotain widgettejä, ja sitten lopulta palautetaan tuonne käyttäjälle. Eli controlleri kyllä keskustelee modelin kanssa, view keskustelee controllerin kanssa
Vue voi ottaa kontrollerilta tavaraa, mutta ei nyt, tai siis ei ehkä niin hirveästi dynaamisesti juttele sinne, mutta on sekin mahdollista. Kuitenkin tulee huomata, että Vue ei koskaan voi muuttaa minkään modelin tilaa. Eli se voi kyllä kysyä sieltä vaikka tietokannasta jonkun arvon, mutta sen Vuen rooli ei ole päivittää sinne tietokantaan yhtään mitään, vaan se menee aina tuolta kontrollerin kautta. Tällä tavalla siis toimii nyt Jissä tuo MVC ja front controller patternit. No sitten oli vielä tämä ORM ja AR, eli puhutaan tekniikasta, jolla relaatiotietokannan taulun rivistä saadaan olio käsiteltäväksi koodissa ja päinvastoin. Eli meillä siellä koodissa, meillä on nyt vaikka joku auto-olio ja me halutaan tallentaa se auto, niin sen sijaan, että meillä olisi niin kuin hirveä SQL-lause, missä olisi niin kuin ensin katsottaisiin, että löytyykö sieltä tietokannasta sitä kyseisellä ID:llä varustettua autoa ja sen jälkeen sitten valittaisiin siis insert, jos sitä ei ole siellä vielä ollut, ja update, jos se olisi siellä ollut, ja sitten syötettäisiin siihen values, size ja price, ja mitä nyt autolla voisi ollakaan, ja niin päin pois. Kun me käytetään jotain ORM, niin meille riittää, että me heitetään car ja save. Tämän jälkeen se auto tallentuu sinne tietokantaa, jos sitä ei ole vielä ollut olemassa, eli sen ID on tyyliin tyhjä, niin silloin se insertilla pistetään sinne, ja jos se ID on jo olemassa, niin silloin se updatea sitä olemassa olevaa tietokannan riviä. Eli se abstraktoi ohjelmoijalta sen SQL-näpyttelyn ihan kokonaan pois. Se on ehdottoman kätevää. Ja ORM voidaan siis toteuttaa monella eri tavalla. Active Records on yksi paljon käytetty, aika moni PHP-framework, kuten tuo äsken mainitsemani J käyttää tuota Active Recordsia. Sillä silloin, jos meillä on esimerkiksi ihmisoliota, user-olio ja car-olio, ja niistä tietokannasta löytyy silloin user-taulu ja car-taulu, niin voidaan sieltä suoraan sieltä user-oliolta kysyä, niin kuin, että anna sen käyttäjän autot, niin se palauttaa silloin ne auto-oliot, ilman että meidän tarvitsee tehdä niin kuin käsinkirjoittaa mitään tietokantakyselyä, vaan se, niin kuin se framework siellä taustalla hoitaa sen hyvin. Joo, tämä oli tällainen lyhyt näistä, eli kannattaa ottaa huomioon, kun koodailee, niin nämä on niitä asioita, mitä oikeasti käytetään.